Anna Pyhän Hengen vaikuttaa tahtomista, tekemistä, kuulemista, näkemistä, lähtemistä, niin että emme ole itsemme omat, koska meidät on jo Kristukselle maailman ja taivaan kalleimmalla hinnalla ostettu, ja Pyhä Henki asuu meissä. Itse jumaluuden persoona asuu meissä uskon kautta. Me pyydämme, että vaikuta Pyhä Henki meissä, niin että emme enää askaroi niinkään niissä omissamme, vaan löydämme sen, että Jumalalla on parempi suunnitelma. Se suunnitelma, joka menee lähelle ja kauas, ihan niin kuin hän johtaa. Anna Herra tähän hetkeemme sinun valtava johdatuksesi, siunauksesi. Anna meille kuulevat korvat, ymmärtäväinen ja uskossa tarttuva sydän. Herra, se uskon henki, joka meidän ystävässämme on, niin sytytä meihin myöskin. Herra, se passiivisuuden henki, niin saamme sanoa sille, että Jeesuksen nimessä väisty, sidottuna pois meidän kansastamme, meidän uskovistamme ja meistäkin. Niin että se jokapäiväisen elämän suola ja valkeus saa olla todella niin, että suola ei käy mauttomaksi, vaan saa olla se Jumalan mauste tässä maailmassa, Jumalan valtakunta meissä. Kiitos Jumala, että et jätä meitä pulaan, vaan sinä valmistetuissa teoissa haluat meitä kuljettaa. Niin kuin tämäkin päivä on valmistettu ja tekoja täynnä, niin johdata meitä kaikessa ajatuksia myötä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra läsnäolostasi, joka on suloisinta maan päällä, mitä voi kokea. Tiedämme, että sinä haluat olla myöskin tuolla vierailla alueilla, niin kuin lähetit opetuslapset. Että ensin piti mennä sisälle pelastukseen ja sitten mennä sisälle yliluonnolliseen ja sitten lähetettiin ulos ja siellä löytyi laivu. Ja anna Herra meille tätä näkyä eteenpäin, minkä sinä itse puhuit Johanneksen 10:9. Kun varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan, mutta sinä tulit, että meillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Niin kiitos, että saamme jakaa sitä eteenpäin Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen, halleluja. Piuhat on päässä. Toivottavasti olisi tuonne ylöskin päin avoimet. Tässä on näitä kirjoja, jos jotakuta kiinnostaa. Tämä Herra antaa teille kaupungin. Tämä on 20 euroa ja näitä ei ole enää kuin mulla. Että se on kuvastajasanasta loppunut jo. Joo, tämä on se, jota nyt on käännetty tuolla, joka siis kaupunkirukouksessa kertoo. Ja sitten tämä viisi virkaa ja seurakunta, joka puhuu tästä seurakunnan ennalleen asettamisesta. Tämä on 10 euroa kappale. Halleluja. Niin, eli nyt meillä olisi aiheena Jumalan kutsu sinulle. Oletko sä löytänyt sen jo? Eli Jumalan kutsu oikeastaan se tarkoittaa leiviskää ja leivisköitä. Eli Jeesuksen vertaus siitä, että hän kertoi, että hän tuli maan päälle ja sitten hän antoi täällä leivisköitä asioitavaksi
kaikille palvelijoille ja meni tuota noin, niin ai kiitos, tuo helpotti huomattavasti. Ja siellä on joku kirkas sininen valo tuosta. Jeesus antoi kaikille omilleen siis leiviskään tai leivisköitä, että me asioidaan niille, kunnes hän tulee takaisin. Tämän vertauksen hän puhuu. Ja se tarkoittaa sitä, että jokaisella meillä on ainakin se yksi leiviskä. Ja jokaiselle kykynsä mukaan hän antoi yhden tai useampia leivisköitä. Ja leiviskähän tarkoitti sen aikaista rahayksikköä, suurta rahayksikköä. Se tarkoittaa siis, vertauskuvana, se tarkoittaa niitä, sitä kutsua tai lahjoja tai tehtäviä ja armoitusta, mitä hän on itse kullekin uskovalle antanut. Että me niin kuin asioitaisiin niillä asioilla, käytettäisiin niitä täällä maan päällä ollessa. Ja sitten siinä vertauksessa sehän jatkuu niin, että sitten tämä tulee takaisin tämä isäntä sieltä ja sitten on tilillä, niin kuin me ollaan tilillä siitä, että miten me ollaan kukin asioitu niillä leivisköillä. Ja tämä on itse asiassa ihan hirveän tärkeä vertaus. Tässä on todella niin kuin merkittävä asia meille uskoville. Eli kun hän on antanut meille ne tehtävät ja kutsun ja mitä sanotaan palvelutehtävä. Leiviskä on sama kuin palvelutehtävä. Eli jokaisella uskovalla on ainakin yksi palvelutehtävä tai useampia. Ja se palvelutehtävä voi siis olla ihan mikä tahansa. Se voi olla tämmöinen virka, palveluvirka, tai sitten se voi olla, mikä vaan, niin kun, mitä Jumala on kutsunut sinut tekemään, evankelioimaan tai rukoilemaan tai musiikissa jotain, tai sitten ihan vaan auttamaan ihmisiä, kantamaan vanhusten kasseja vaikka. Siis periaatteessa se voi olla se palvelutehtävä niin kuin mikä vaan, ja niitä voi olla monia. Ja sitten kun tämä tilillä, ja me ollaan tilillä niistä Herralle, niin on sitten, kun tulee ylöstempaus ja siellä on sitten Kristuksen tuomioistuin ennen tuhatvuotista valtakuntaa. Ja jokainen uskova on Kristuksen tuomioistuimen edessä. Meillä on siellä taivaassa tämä homma ensimmäisenä, että me ollaan Herran edessä ja hän kysyy, että mitä sä teit niillä lahjoilla ja niillä tehtävillä, niillä palvelutehtävillä, mitä mä annoin sulle. Että kerropa minulle, että miten sä olet asioinut ja mitä olet saanut aikaiseksi. Tämä on niin kuin fakta. Tämä on meidän edessä, jokaisen uskova edessä. Meidän kannattaisi pitää se mielessä, että me osattaisiin priorisoida oikein asiamme. Koska tunnettu asia ainakin tähän ikään mennessä, mitä mulla nyt on jo koossa, on se, että meidän aikamme ja voimamme ovat rajalliset. Usein käy niin, että ihmiselämässä, että joku asia, mikä sä otat niin kuin prioriteetiksi, mikä on sulle niin kuin tärkein, niin sä huomaat, että sulla menee siihen päivät, viikot, kuukaudet ja vuodet. Koska niin kuin vuorokaudessa meillä on se, niin kuin se rajalliset voimavarat. Me ei jakseta montaa tärkeää asiaa. Kun meillä lisäksi saattaa olla perhe ja työpaikka tai opiskelu tai joku tämmöinen, mikä sitten se, että mitä, kun puhutaan päätoimisesta Herran palvelemisesta, niin nämä on kaikki semmoisia, jotka Herra johtaa niin kuin ihan täysin varmasti. Et me ei voida oikeastaan muuta kuin olla siinä, mihin Herra on laittanut sen aikaan, kunnes hän sitten avaa uutta ja tekee muutosta. Mutta siellä, missä me ollaan, niin meidän tulee asioida niillä leivistöillä, mitä meillä on. Siis se just, että me oikeasti niin kuin ymmärrettäisiin se, että meillä on Herran antama palvelutehtävä jokaisella ja useampiakin. Ja että meidän ensisijainen päämäärä ja tarkoitus elämässä on niin kuin käyttää niitä lahjoja, palvella niillä. Koska se on se, mitä Herra kysyy meitä kerran. Ei näitä kaikkia muita asioita, mitä me tehdään. Ja jos sä koko sydämisesti etsit Jumalaa, voidaksesi täyttää hänen tahtonsa sun elämässä, niin hän tulee auttamaan sua. Esimerkiksi mut, kun mä tulin uskoon, niin mulla oli sen verran surkeeta se elämä siihen mennessä ollut ja kurjaa ja huumehengissä nuorena ja siinä vaiheessa kun pelastuin, niin en pystynyt tupakkaa lopettaa, en alkoholikäyttöä ja avioliitto oli erittäin vaikea ja oli monenlaista tämmöistä, että mä olin jo siihen 30 mennessä niin kun, niin kokenut yhtä ja toista elämästä sen verran paljon, että kun Jumala mut armossaan pelasti, niin mä olin niin kun täysillä mukana. Mä tiesin jo silloin, että maailmassa ei ole mitään, mikä olisi tärkeämpää tai parempaa. Mä olin syöksykierteen reunalla silloin ja Herra pelasti mut siitä. Ja sen jälkeen
tässä kaupunkirukousasiassa esimerkiksi hän johdatti mut sillä tavalla, että mä Savonlinnassa johdin kaikkien seurakuntien yhteisiä rukouskokouksia kaupungin puolesta kerran kuussa, joka seurakunnassa vuorotellen. Siinä oli kaikki seurakunnat mukana. Ortodoksikirkko tuli mukaan vasta sitten, kun meillä oli kaupungin talolla rukouskokoukset, joihin kaupunginjohtaja antoi rukouspyynnöt, lähetti kaupungin kansliasta kutsun, kuvitelkaa, kaikille kaupungin valtuutetuille. Savonlinnassa oli siellä on tuttu ääni Savonlinnassa, jossa kun mä etsin Herraa, olin etsinyt Herraa koko sydämisesti ja Herra koko ajan avasi näitä ovia ja vei eteenpäin, niin hän johdatti mut sitten, kun kaupungin puolesta rukouksesta oli kysymys, niin kaupungin talolle töihin. Mua kutsuttiin Savonlinnan kaupungin sivistötoimen talouspäällikön virkaan, mut kutsuttiin siihen. Ja mä olin saanut sitä profetian etukäteen, että älä pelkää sitä, että vaikka siinä oli iso haaste, kaikki koulut, kaikki kulttuuri, museot, kirjastot, teatteri, nuorisotyö, vapaa-aikatoimi, kaikki urheiluun liittyvä, kaikki, mitä kaikki, siinä oli siis koko se sivistystoimen budjetti ja kaikki niin kuin se budjetointi ja kaikki se huolehtiminen. Ja mä olin 10 vuotta siinä ja olin kaupunginjohtajan johtoryhmässä ja se Herra niin kuin johti, kun mä etsin sitä hänen tahtoa, niin Herra johti sillä tavalla, että mä olin sekä seurakuntia johtamassa siinä rukoustyössä, että sitten kaupungin taloa tämmöisessä asemassa. Eli Herra voi johtaa kaikki nämä niin sanotut, joita me ajatellaan, että on maallisia asioita, maallinen työ ja nämä. Ei ne ole mitään maallisia. Sä oot pyhä, sä oot Herran pyhä ja Herra johtaa sua suvereenisesti ihan miten tahtoo, jos sä antaudut hänelle ja etsit häntä. Hän voi tehdä ihan ihmeellisiä asioita sun elämässä. Ja sitten kun tuli aika niin kun mennä, siirtyi täyspäiväisiin Herran työhön, niin Jumala järjesti sillä tavalla, että mä oon ollut vuodesta 2006 lähtien, jolloin Savonlinnasta tulin Piikkiöön ja tänne Turun seudulle, missä olin 3,5 vuotta, kun mä olin täällä, niin Herra järjesti mulle toimeentulon. Ja mä olin vielä Kaarinan kaupungilla sivistoimen talouspäällikön viransijaisuudessa. Ja mä en tiennyt, että siitä kun se on viransijaisuus, että siitä tulee ansiosidonnainen päiväraha, enkä tiennyt, että mä kuuluin siihen semmoiseen, se sanoo siirtoväkeen, mutta siirtymävaiheen ihmisiin, jotka kun ei ollut enää sitä työttömyysputkea, se oli poistettu, niin mä satuin olemaan just niiden 3 tiettyinä vuonna syntyneen joukossa, jotka sai sen ansiosidonnaisen päivärahan koko niin kuin vanhuuseläkkeeseen asti, joka on niin kuin aika hyvä niin kuin siitä talouspäällikön hyvästä palkasta. Niin Herra järjesti mulle niin kuin 10 vuodeksi hyvän ansiosidonnaisen päivärahan, jonka turvin mä oon voinut elää. Ja niin, että meidän yhdistys ei ole koskaan niin iso ollut, että se olisi voinut maksaa mulle palkkaa tai sillä tavalla, että se on ihmeellistä, miten pienellä porukalla Herra on tätä Euroopan laajuista työtä niin kuin meitä pienen. Mulla on tuolta Savonlinnasta ollut Maarit ja Karo mukana 17 vuotta. Toinen tuli 15-vuotiaana, toinen 17-vuotiaana. Ne on kiertänyt mun kanssa kaikki ummet ja lammet ja yhä ollaan porukassa. Mutta siis meidän ei tarvitse huolehtia siitä tästä eri toimeentulosta tai muusta. Joka Herra sanoi, että joka niin armeija tulee hänen palvelukseen, niin totta kai se ylöspito tulee Herralta. Ja se tulee vielä niin hyvänä, että Puolassa, kun nyt tämä alkaa mennä tämmöiseen tarinointiin, mutta mä kerron vielä, että Puolassa, kun mä olin käymässä tässä kaupunkirukouksessa, Herra johti siellä, että mä menin mulle pastoreiden konferenssiin käyttämään niin kuin puheenvuoron tästä kaupunkirukousarmeijasta ja sitten oli myöhemmin yksi toinen konferenssi ja sitten siellä oli yksi Peter, joka mua ajoi autolla sit paikasta toiseen ja mulla oli sillä hetkellä mun autoni jo alkoi olla aika ruosteessa ja se oli toi, mä tykkäsin kyllä, kun se oli valkoinen, ihan semmoinen kyyhkysen näköinen toi Laguna, semmoinen valkoinen Renault Laguna. Mutta mä olin 12 vuotta ajanut sillä ja se oli jo ihan lopussa ja rosteessa. Ja mä istuin siinä Petterin vieressä, kun se on sellainen harmaa, iso, hieno auto. Ja mä ajattelin, että on se kumma, kun näillä Jumalan miehillä on tämmöisiä isoja, hienoja, harmaita autoja. Ajattelin vaan, en yhtään edes pahalla. Ajattelin vaan, että kun mun auto on niin, no kyllä vähän pahalla, että kun näillä miehillä on tällaisia. Mulla on auto jo rosteessa ja sitten mä tuun Suomeen. Niin siellä on 2 uskon sisältä vastassa, joita mä en kovin hyvin tuntenut vielä silloin. He oli vastassa mua lentokentällä ja mä sanoin, että hei, että rukoillaan, että mun auto on todella ihan niin kuin lopussa, että 350 000 mitä mä olin sillä ajanut ja ruosteessa ja rukoillaan mulle uutta autoa. Niin toinen sanoi, että saat muuta, että mulla on auto, jota mä en tarvii, että hän oli just saanut testamentin ja arvatkaa Audi A6 harmaa. Kuinka vanha?
sille ei ole ajettu kuin 105 000 kilometriä. Niin, että niin kuin nyt tästä huolenpidosta. Et siis kun sä etsit niin kuin Herraa, niin kaikki muukin sulle annetaan. Etsi ensin Jumalaa ja hänen valtakuntaansa ja varmuuskauttaan, niin sä saat nähdä, kuinka Jumala pitää susta huoleen. Todella Jumala pitää susta huoleen. Mä oon kokenut niin paljon ihmeitä näissä, kun mä etsin Jumalaa ja hänen tarkoitustaan mun elämälle. Halleluja. Eli, mitähän mä nyt olin tässä puhumassa, mutta siis mehän ollaan nyt puhumassa Jumalan kutsusta meille ja niistä leivisköistä ja siitä Kristuksen tuomioistuimesta. Eli tämä on niin, niin tärkeä asia, että me käytetään meidän aikamme ja voimamme näihin, että me ei etsitä sitä, mikä on näkyvää, vaan sitä, mikä on näkymätöntä. Mun tärkein rukous on ollut kaikki nämä vuodet, kun mä oon ollut uskossa, mun tärkein rukous on ollut, että Herra, mä rukoilen, että sun kutsu ja tarkoitukset toteutuu mun elämässä. Mä rukoilen sitä ensisijassa, tartuttipa se mitä hyvänsä, mä rukoilen, että sun kutsu ja tarkoitukset toteutuu mun elämässä. Sitä mä oon rukoillut. Ja Herra tekee sen, kun me antaudutaan ja hän johdattaa. Siellä Kristuksen tuomioistuimessa, kun meiltä tosiaan kysytään vaan tätä yhtä asiaa. Ja siitä, mitä siitä seuraa, niin no, Herra sanoi, että vähässä sinä, hyvä sinä uskonen palvelija, jos sä oot asioinut leivisköylässä. Hyvä sinä, että sä hallitse sinä 5 kaupunkia, hallitse sinä 10 kaupunkia. Mielenkiintoista muuten, että Herra Jeesuskin niin kun jakaessaan luvattua maata, tai siis valtakuntaansa, 1000-vuotista valtakuntaa meille, niin hän antaa meille kaupunkeja, hallitse kaupunkeja. Mutta Joosua, joka jakoi luvattu maan israelilaisille, niin hän jakoi kaupungeittain. Tämä kaupunki laidunmaineen, tämä kaupunki laidunmaineen. Mutta siis me tullaan hallitsemaan 1000-vuotisen valtakunnan aikana Herra Jeesuksen kanssa täällä maan päällä. Ja me saadaan ne, niin kun ne tehtävät sen mukaan. Ei se nyt tietysti ole se, minkä takia me täällä etsitään hänen tahtoaan. Saadaan hallita. Ja lopulta meistä tulee kaupunginjohtajia. Ei se vaan, se on isompi asia. Se on sellainen asia, että kun Jeesus sanoi näin, että Jumala on lähettänyt hänet, ei tekemään omaa tahtoa, vaan hänen tahtonsa. Ja niin hänkin lähettää meidät. Ei tekemään omaa tahtoa, vaan tekemään hänen tahtonsa. Se on se pääasia. Me ollaan täällä tekemässä hänen tahtoaan. Että hänen valtakuntansa voisi tulla maan päälle ja hänen tahtonsa tapahtua. Ja kun me sitä etsitään, niin silloin vaan kaikkea tapahtuu. Myös sitä, että hän siunaa meitä. Koska hän on iloinen meistä. Että ajatelkaa, mitä Paavali sanoi aikoinaan, että minulla on niin vähän niitä, jotka etsivät sitä, mikä on Jumalan. Kaikki he etsivät omaansa. Ja mä oon kuullut joskus nuorena kristittynä silloin, kun tulin uskoon jossain kotirukouskokouksessa, kun joku profetoi toiselle. Ja sanoi, Herra sanoi näin, että minulla on niin vähän niitä, jotka ovat koko sydämisesti minulle antautuneet. Niin mä olin ihan järkyttynyt, että Jumala joutuu sanomaan jostain asiasta, että hänellä on niin vähän. Hänellä on niin vähän niitä, jotka on koko sydämisesti antautua hänelle. Mutta täällä elämässä ei anneta tämän kaiken näkyvän ja tämän kaikkien ihmissuhteiden ja kaiken tämän. Ei anneta sitä meitä niin kuin hämärtää sitä kuvaa, että me ollaan kerran Kristuksen tuomioistuimen edessä. Silloinkin, kun sua mitätöidään, sua ei ymmärretä, sua nöyryytetään, sä joudut häväistyksi, niin kuin halveksutuksi ja vähätellään ihmisten kesken jossain tilanteessa tai sua loukataan. Mä neuvon sua, että katso sen tilanteen yli Kristuksen tuomioistuimeen. Nosta silmä siitä tilanteesta ja nosta sydämessä siitä tilanteesta siihen hetkeen, jolloin sä oot Kristuksen tuomioistuimen edessä. Sulta ei kysytä sitä, mitä muut teki sulle. Sulta kysytään, miten sä reagoit. Ne itse vastaa siitä, mitä ne on tehnyt. Älä välitä siitä, jos sulla vainotaan tai susta puhutaan pahaa. Välitä vaan Herrasta ja Herran kutsusta, koska hän johtaa kaiken niin kuin pitääkin. Se olennainen osa siinä, miten voi Jumalan kutsu sun elämässä toteutua. Kun me katsotaan Jeesuksen rukouselämää. Jeesus pääsääntöisesti rukoili itsensä puolesta. Jeesuksen rukouselämän ydin oli se, että hän jatkuvasti löysi sen Jumalan tahdon hänelle ja Jumalan tehtävän ja kutsun. Hän löysi sen ensin sanasta. Hän tutki sanaa jo 12-vuotiaana, hän keskusteli synagogassa pappien kanssa.
Ja ne ihmetteli hänen sanatuntemustaan. Hän oli jo sanasta nähnyt, kuka hän on, mikä hänen kutsunsa on, mikä hänen tarkoituksensa on maan päällä. Ja Jumala vei siitä koko ajan eteenpäin. Ja hän yhä enemmän ja enemmän sai ymmärrystä siitä, kuka hän on ja mikä hänen tehtävänsä on. Ja kun hän rukoili, niin hän meni Jumalan eteen, hän meni Isän eteen jatkuvasti sitä rukoilemaan, mitä sä Isä nyt tahdot? Mitä sä tahdot, että mä teen? Mikä on seuraava asia? Ja niitä neuvoja, miten hänen tuli niin kuin sitä Jumalan valtakuntaa maan päällä toimittaa ja aloittaa ja laajentaa ja niin edelleen. Se oli se hänen rukouksensa niin kuin pääasia. Nyt hän rukoilee meidän puolesta siellä taivaallisissa. Meidän puolesta, että me myös voitaisiin toteuttaa Jumalan tahto meille. Koska tärkeintä on se, että Jumalan tahto tapahtuu maan päällä niin kuin se on taivaassa. Ja me ollaan niitä, me ollaan hänen ruumiinsa, joiden kautta se tapahtuu maan päällä. Me vähätellään itseämme siinä meidän omaa merkitystä, me vähätellään. Me ei tajuta sitä, miten suuri merkitys jokaisella meillä on. Ja sen takia meidän jokaisen rukouselämän niin kuin pääasia tulisi olla se, että Herra, näytä mulle, mihin sä oot mut kutsunut, mitkä on ne palvelutehtävät, mitä sä haluat, että mä teen. Näytä mulle, mikä nyt on se, mitä mun nyt tulisi tehdä. Meidän rukouselämässä voi olla semmoisia jaksoja, jotka liittyy just siihen, kun me etsitään Jumalan tarkoitusta ja kutsua kohdallamme. Mä muistan, kun mulla oli yksi semmoinen vaihe, jolla musta tuntui, että mä jatkuvasti vaan rukoilin, että Herra, auta mua ymmärtämään. Herra, auta mua ymmärtämään, mitä sä tahdot. Auta mua tajuamaan. Että meillä on se siellä niin kuin ensimmäisenä se oman kutsun löytäminen ja tehtävien, koska jos se tapahtuisi koko Kristuksen ruumiissa, että jokainen löytäisi oman kutsunsa ja tekisi sen, niin silloin me oltaisiin todella elävä ruumis, Jeesuksen Kristuksen ruumis maan päällä, jota pää johtaa, joka Pyhän Hengen vaikutuksesta jokainen osa toimii, silloin me voidaan toimia yhdessä. Silloin meillä ei ole aikaa kilpailla keskenämme ja vertailla ja painota ja arvostella ja kaikkea tämmöistä. Kaikki ne, jotka alkaa arvostelemaan, se on merkki siitä, että ne on astunut sivuun, katselijan paikalle. Niillä on varaa alkaa arvostella muita. Se on väärä asenne. Me tulee niin kuin ennen kaikkea etsiä omalle kohdallemme, siitä me ollaan vastuussa, että meidän kohdalla Jumalan kutsu toteutuu. Ja siunata muita kaikkia. He on kerran siinä vastuussa, ei se sulle kuulu. Yksi opetuslapsi kysyi Jeesukselta, että miten tämän kauden Jeesus sanoi, että mitä se sulle kuuluu. Seuraa sinä minua. Jos jokainen seuraisi enemmän Jeesusta, tekisi oman tehtävänsä, niin täällä olisi jo herätys Euroopassa. Halleluja. Eli sana on se, mistä kaikki alkaa. Mun henkilökohtaisesti, kun mä tulin uskoon, se oli aivan, mä tulin siis vappujuhlissa Naamiaisissa aivan yllättäen. Mä tulin uskoon. Kun mä olin pukeutunut lännen naiseksi, mulla oli semmoinen sulka, töyhtöhattu oikein ja kaikki pitkät kormikset ja mä olin niin humalassa ja vetelin niin röökiä siellä pitkin iltaa. Mä olin sinä päivänä, mun oven vieressä oli meidän kotota, niin mä olin löytänyt semmoisen Kristusmonogrammi rintamerkin sinisen ruosteen ja varsin semmoinen B-jäiksi. Mä en edes tiennyt, mitä se tarkoittaa. Mä olin, että ai mikähän tää on, voiko tää tarkoittaisi jotakin. Pistin eteisen tapettiin ja lähdin Naamiaisiin ja siellä pitkin iltaan Pyhä Henki alkoi niin kuin avata mun silmiä, että miksi mä tätä tupakkaakin poltan, että miksi täällä on tällaista meininkiä. Ja sitten mä tulin myös loukatuksi sillä tavalla, että mä pahoitin mieleni ja mä menin siinä, että usein Jumala saa meidät niin kuin todella etsimään häntä, kun me saadaan kunnon lyöntiin. Kun me tullaan semmoiseen tilanteeseen, että me tarvitaan apua. Se vaan monta kertaa on niin, ei aina, mutta mun kohdalla se oli kuitenkin niin. Ja mä joskus kolme aikaa yöllä sitten kaikki ne töyhtöineni niin etin sieltä jonkun huoneen, missä mä voin rukoilla, kuvitelkaa rukoilla. Mulla ei ole tullut mieleenkään. En mä tiedä, mun Jumala teki sen. Mä löysin sieltä jonkun koppero ja istuin siihen ja pistin kädet ristiin ja rukoilin ensimmäisen rukoukseni juuri uskoon tulloni kynnyksellä, siis niin kuin, viimeinen niin kuin, en uskossa ollut ja sen kyllä huomasi sitä rukouksesta, kun se oli tämmöinen, että Jumala, jos sä oot olemassa, ja enkelit, ja keijukaiset, ja kaikki mitä teiltä on hyviä, auttakaa mua, mä en jaksa enää yksin. Minä vuonna. 82. Niin kuka vois uskoa, että mä joskus opetan rukouksesta? Sillä hetkellä, kun mut olis nähnyt siellä. Mut tiedättekö, kun mä aamulla heräsin, niin mä olin muuttunut ihminen. Mä olin uudesti syntynyt. Kun mä heräsin, mä ajattelin, mitä mulle on tapahtunut? Miten mulla voi olla tällainen rauha? Ja mä en ole ikinä tupakkaa polttanut. Mä en ole koskaan tehnyt mieli sen näkeen tupakkaa.
Ja mä en pystynyt olemaan lakossa, mä puhuttiin topan päivässä. Me mentiin samalla porukalla jatkamaan kasinolle vappulounasta ja mä ihmettelin, mitä on tapahtunut. Miksi mä eteen mieli tupakkaa, eteen mieli olutta. Ei mitään, mä olin ihan muuttunut. Kun mä pääsin kotiin, mulla löytyi raamattu jostakin ja mä löysin rippikoulun aikaisen raamattu. Ja menin yläkertaan lukemaan sitä, niin portaissa avasin sen, niin tuli sanat, Jeesuksen sanat, päättäkää itsestäni, mikä oikea on. Ja mä tein heti, että Jumala kutsuu mua. Mä sanoin välittömästi aamen, en mä osannut aamenta sanoa. Mä sanoin, että mä otan vastaan, älä päästä mua nyt tästä. Ja sit mä aloin lukemaan sanaa. Ja se tarkoitti sitä, että kun mulla ei ollut mitään, niin kun mä en ollut missään seurakunnassa, olimme käyneet pyhäkoulu ja rippikoulussa, mulla on luterilainen tausta mun perheellä, mutta me ei ollut mitenkään niin uskova perhe sille, että meillä olisi rukoiltu kotona tai mitään tällä. Kyllä me lapsena käytiin Porin kirkossa, mä olen siellä Porissa syntynyt ja noin, mutta ja kyllä mä luulen, että mua oli niin kuin Jumala kuitenkin koskettanut mun lapsen sydäntä, että en mä koskaan epäily, etteikö Jumala ole olemassa. Mutta nyt kun mä olin uudesti syntynyt, mitä mä en kyllä tajunnut, että mä olin uudesti syntynyt, mutta mä aloin lukemaan raamattua ja sieltä mä tajusin, että mähän olen uskossa nyt. Mä muistan, kun mä tajusin sen, että ai nyt mä olen uskova, niin kuin ne yhdet silloin lapsuudet, niin mä muistin ne yhdet tytöt siellä Kiteellä aikana, ne oli uskovia nuoria. Et nyt mä olen niin kuin uskova ja sitten mulla oli kirkastunut täältä sanasta kaikki se, mitä mulla oli tapahtunut ja kaikki. Ja mä luin ensin evankeliumit ja sitten psalmit ja sen jälkeen mä luin raamattua alusta loppuun 10 kertaa. Avautui se. Kyllä avautui. Siis en todellakaan vuodessa lukenut 10 kertaa, mutta tulevina vuosina mun alkuaika uskossa ollessa oli sellaista, että mä halusin tietää, kuka on Jumala, mitä Jumala on sanonut, mitä tämä kaikki on. Ja mä paneuduin täysin sanaan. Mä sanoin, että kaiken sen perusta, miksi Jumala on voinut mua käyttää tälleen, niin kuin kuitenkin on voinut, kiitos Herralle tähän mennessä, niin perusta on sanaa. Koska jos puhutaan uskon hengestä tai siitä, että me ollaan niin kuin Jumala, me ollaan Jumalassa, me liikumme ja olemme. Esimerkiksi toi, että mun piti tulla tähän tanssimaan ja ylistämään. Koska me ei saada antaa minkään kahlita itseemme. Meidän täytyy voida liikkua ja olla siinä Pyhän Hengen vaikutuksessa. Jos me halutaan Pyhän Hengen työtoverina palvella Herraa, me ei saada minkään antaa itseämme sitoa ja hallita ja kontrolloida, vaan sisältä päin. Pyhä Henki on meissä. Pyhän Hengen vaikutuksesta meidän tulee toimia. Ja mä oon aina niin pitkään kuin mä vaan voin, ja niin mä haluan tanssia Herralle ja ylistää häntä. Tanssi on yksi ylistyksen muodoista voimallisin. Kuningas Herodes kysyi tältä, joka tanssi hänelle, tämän tyttäreistä, tämän Herodia, anno minulta mitä tahansa, niin saat. Koska hän oli tanssinut tälle kuninkaalle. Niin kauan kuin mulla vaan jalat liikkuu, niin minä tanssin kuninkaalle, Herralle Jeesukselle Kristukselle. Koska tanssi on niin voimakas ylistyksen muoto. Jos me puhutaan läpimurrosta, mitä läpimurto tarkoittaa? Se on murtautumista ensinnäkin läpi ihmiskontrollin. Läpimurto on murtautumista läpi ihmiskontrollin. Sä et voi pelätä ihmisiä. Niin kauan kun sä et rikoo lakia, että tee mitään pahaa, niin sä oot vapaa. Ja sitä paitsi kun sä Pyhän Hengen vaikutusta toimit, niin Pyhän Henki ei tee mitään sopimatonta. Pyhä Henki kyllä tietää, mitä hän sinussa vaikuttaa. Ja meidän tulee oppia tottelemaan Pyhä Henkeä. Ja läpimurto tulee siitä, että me rikotaan ensinnäkin se ihmiskontrolli ja toisekseen saatanan kontrolli. Me mennään läpi näiden kahden taivaan. Ensimmäinen taivas, tämä ihmisten täällä. Toinen, pimeyden henkivaltojen taivas. Ja silloin me päästään käsiksi siihen kolmannen taivaan, Jumalan taivaiden voimaan ja ilmestymiseen ja olemukseen. Mä haluan elää siellä. Mä haluan vaeltaa siellä. Sieltä käsin mä tiedän, että mä voin voittaa koko Euroopan. Sieltä käsin mä tiedän, että Jumala voi vaikuttaa mun kautta. Mä en halua alistua tämän ensimmäisen taivaan kontrollin alle. En. Niin kauan kuin mä en loukkaa ketään. Enkä mä halua alistua saatanan kontrollin alle. Meidän pitää vapautua toimimaan Pyhän Hengen työtoverina. Ja se tulee siitä, että sä tunnet ensin sanan. Sun pitää tuntea ensin sana. Kun me puhutaan uskon hengestä ja uskosta, niin meidän usko ei voi perustua mihinkään muuhun kuin Jumalan sanaan. Et sä voi uskoa mihinkään mutu tuntemaan. Etkä sä voi uskoa mihinkään kuulo puheisiin. Sä et voi edes uskoa siihen, mitä joku sulle julistaa. Sun täytyy ensin tuntea sana itse. Ja sitten sä tiedät sen julistajan. Että puhuuko se sitä, mitä Jumala puhuu sulle? Tuleeko sulla vahvistus sydämeen?
henkeen. Todistaako pyhä henki sun hengessä, että tämä on Jumalalta? Ja nyt mitä enemmän me tullaan tähän aikaan, missä on kaikki hämmennys, että kohta mä luen, että osa tästä passiivisuudesta johtuu siitä, että uskovat on niin hämmentyneitä kaikesta, mitä puhutaan. Se on eksitystä, tuo on eksitystä, varo sitä, älä vaan sitä. Ja kohta uskovat ei tiedä, mitä tässä, eihän tässä uskalla enää hievahtaakaan. Paras, kun pysyy vaan sisällä, eikä tee mitään, niin älkää eksy. Ja sen takia sun täytyy itse tuntea Jumalan sana. Se on kaiken perusta, sun täytyy tuntea Jumalan sana. Ja usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Sä kuulet Jumalaa Jumalan sanan kautta. Sanassa myös sanotaan, että Jumalan sanassa on henki ja elämä hänestä itsestään. Että kun sä luet sanaa, niin älä välitä mitä sun sielu ja ruumis tykkää. Ensinnäkin, kun meidän tulee olla hengellisiä uskovia. Jos sä oot lihallinen uskova tai sielullinen, niin se tarkoittaa sitä, että kun Jeesus sanoi, että Jumalan valtakunta on niin kuin hiiva, jonka nainen sekoitti kolmeen vakalliseen jauhoja, kunnes kaikki happani. Kun sä uudesti synnyt, niin Raamattu sanoi, että joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan. Pyhä henki tulee sun henkeen, yhtyy sun ihmishenkeen ja saa sun hengen jälleen uudesti syntymään eläväksi, tekee eläväksi jälleen Jumalalle, Jumalan yhteydelle. Ja silloin sun sisimmässä on pyhä henki yhtä sun hengen kanssa. Se on se ensimmäinen vakallinen jauhoja. Sen jälkeen, kun sä alat lukea sanaa, ylistämään, palvomaan, sä täytyy pyhällä hengellä. Sä alat saada sitä voitelua ja Jumalan armoa. Ja silloin toinen vakallinen sun sielu alkaa tulla sen hiivan vaikutukseen, Jumalan valtakunnan. Sun tunteet, mieli, tahto alkaa tulla myös Jumalan otteeseen. Ja sä alat siitäkin osin liikkumaan siellä Jumalan taivaissa, Jumalassa, Jumalan valtakunnassa. Ja kolmas vakallinen on sun ruumis. Se tarkoittaa sitä, että sun koko olemuksessa, myös ruumista myöten, niin Jumala saa täyttää omalla tahdollaan. Ja sä, vapaudut, se tarkoittaa myös sun elämää silloin. Se on se, mitä Jumala tekee sussa. Eli se, kun me uudesti synnytään, niin se on vasta alku sille, mitä Jumala haluaa meistä tehdä. Tämä on prosessi. Ja sen takia meidän tulee harrastaa näitä asioita, että me edistytään näissä. Eli että sä tuut yhä enemmän täyteen Jumalan henkeä ja Jumalan valtakuntaa ja Jumalan tahdon tuntemista. Halleluja, halleluja. Eli se on niin tärkeää, että me luetaan sanaa, koska siellä on Jumalan henki ja elämä on sanassa. Kun sä luet, niin älä välitä, jos sun sielu ja ruumis, ne kaksi vakallista, ei ole vielä niin Jumalan valtakunnan niin kuin täyteinen, että sä niin kuin niitäkin osin rakastat sananlukua, vaan susta saattaa tuntua vaikealta. Susta saattaa tuntua vaikealta ottaa tätä Jumalan sanan miekkaa sieltä yöpäivältä, että pitäisikö tuohon jaksaa tarttua. Ja mistä kohtaa sitä nyt sit lukis? Ja jaksasko tuota? Se on sun sielun ja ruumiin reaktio. Älä välitä siitä, vaan ota ja ala lukea. Nimittäin sun hengessä, jossa on pyhä henki. Täältä sanasta tulee Jumalan henkeä ja elämää. Sä täytyt Jumalan elämällä. Se tulee täältä sanasta. Sanassa sä oot yhteydessä Jumalaan. Ja Jumala vaikuttaa sussa vapautumista, parantumista, eheytymistä. Sä saat oppi tuntea Jumalan tahtoa ja näkyä kaikkea sun tarkoitusta sun elämälle. Sitten jos ei ole lukija niin kuin mä, niin on äänitteet, joita voi autus kuunnella, jossa me yleensä vietämme aikaa aika paljon. Niin, kyllä Herra sulle antaa, jos sulla on sanan nälkä ja jano ja kannattaa olla, niin kyllä Herra sulle antaa sitten sen, että miten sä voit sitä saada sisällä. Kyllä on kaikki äänitteitä olemassa, jossa mutta sitten sana on niin kuin se lähtökohta. Siis Raamattu se. Mitä? Siis Raamattu se edellä esimerkiksi. Joo, just. Ja sitten sitä mukaan sä myös alat siis tuntea Jumalaa. Kun sitten toinen sanotaan, että Jumalan valtakunta on siinä, että me tunnemme Jumalan ja hänet, jonka hän on lähettänyt. Se on, Jumalan valtakunta on se, että me tunnetaan hänet ja Jeesus Kristus, jonka hän on lähettänyt. Ja pyhä henki, joka on Jeesuksen henki, joka on Jumalan henki. Ja se kaikki tulee täältä. Se kaikki tulee sanasta. Ja sitten kun sä alat niin kun olla enemmän niin pyhän hengen täyteinen ja tajuta ja tuntea Jumalaa, niin sitten alkaa se sun käytännössä se toimiminen, että sä pystyt enemmän ja enemmän toimimaan pyhän hengen työtoverina. Ja siinä on tärkeää silloin, että me opitaan erottamaan niin kun pyhän hengen vaikutus meissä itsessämme.
hävitin sen yhden paikan, mikä on ollut täällä. Eli luetaan sitä. Johanneksen ensimmäinen kirja, toinen luku, jae 27. Johanneksen ensimmäinen kirje, toinen luku, jae 27. Mutta teissä pysyy se voitelu, jonka olette häneltä saaneet, ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan niin kuin hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, niin se opetus on myös totta eikä ole valhetta. Ja niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Eli tässä sanotaan niin, että sä pääset siihen vaiheeseen Jumalan tuntemisessa ja Jumalan sanan tuntemisessa, että sä alat erottaa Jumalan voitelun sussa. Eli Jumalan voitelu tarkoittaa pyhää henkeä sinussa. Ja se, että susta tulee pyhän hengen työtoveri, että sä alat toimimaan pyhän hengen. Siis pyhän hengen työtoveri ei tarkoita sitä, että sinä teet ja sanot, siunaa Herra tämä, mitä mä nyt teen. Ei, vaan pyhän hengen työtoverus tarkoittaa sitä, että pyhä henki tekee. Ja sä näet, mitä pyhä henki haluaa tehdä. Ja sä teet hänen työtoverinaan. Ja silloin se on automaattisesti siunattua. Siis pyhä henki on se, joka johtaa. Jeesus sanoi, että mä en voi itsestäni tehdä mitään, vaan mitä minä näen, että isä tekee, sitä minäkin teen. Ja nyt tässä sanan tuntemisessa ja pyhän hengen tuntemisessa on kysymys tästä, että me voitaisiin nähdä ja tietää ja tajuta, mitä Herra tekee, mitä pyhä henki tekee, että me voitaisiin tehdä hänen työtoverinaan. Ja tässä on kysymys voitelusta, joka on pyhä henki meissä. Ja pyhän hengen vaikutus. Niin kun tässä jakeessa puhutaan siitä, että kun sanotaan, että ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, se ei tarkoita tätä niin kuin sanan opetusta. Kyllä me tarvitaan sanan opetusta, vaan se tarkoittaa, että ette ole sen opetuksen tarpeessa, että joku sanoisi teille jossain tilanteessa, miten sun pitää toimia siinä tilanteessa. Vaan pyhä henki, joka on sinussa, vaikuttaa sussa sen, että miten sun pitää toimia. Eli se, miten sä lopulta palvelet Jumalaa, se perustuu kyllä sanan opetukseen ja sanan lukemiseen. Mutta se, miten sä henkilökohtaisesti teet missäkin tilanteessa, koska siitähän lopulta on kysymys, niin sen sulle näyttää ja vaikuttaa pyhä henki sinussa. Tästä on hyvä esimerkki, mitä tässä tarkoitetaan. Siinä kun Israelin kuningas oliko amalekialaisia vastaan, oli sotatilanne, ja hän kutsutti profetta Elisan luokseen kysyäkseen Jumalalta, miten tässä menetellään. Ja Elisa sanoi, että ammu voiton nuoli, avaa ikkuna ja ammu voiton nuoli. Tämä on profetallinen teko, jonka pyhä henki voi myös meitä johtaa tekemään erilaisia tämmöisiä esimerkiksi profetallista julistusta, profetallisia tekoja. Eli sitä mukaan, kun sä tunnet sanan ja erotat pyhän hengen vaikutuksen sussa, niin se, pelkästään sun sanat voi vaikuttaa paljon, kun sä teet ne pyhän hengen vaikutuksesta. Tai profetalliset teot, kun sä teet ne Jeesuksen nimessä pyhän hengen vaikutuksesta. Kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Meidän pitää tehdä sitä, mikä on syntynyt Jumalasta. Ei meidän hyödytä tehdä omia juttuja. Ne ovat turhan päiväisiä. Meidän sen takia on niin tärkeää, että me löydetään itsessämme se, mitä pyhänkin vaikuttaa. No eli hän sanoi, avaa ikkuna ja ammu voiton nuoli. No kuningas teki sen. Sitten Elisa sanoi, profeetta sanoi, että ota nuolet ja lyö maahan niillä. Ja kuningas otti nuolet ja löi maahan niillä. Ja sitten sanotaan, että ja löi muutaman kerran ja lopetti sitten. Ja Elisa oli kiivastui, että miksi ihmeessä sä lopetit? Ja sun olisi pitänyt jatkaa, sun olisi pitänyt lyödä ainakin 5 tai 6 kertaa. No miksei profeetta tiennyt kuinka monta kertaa? Miksi hän sanoi 5 tai 6 kertaa? Koska ei hän tiennyt, vaikka hän oli profeetta, mitä toisen piti tehdä, koska sen piti tehdä sen, joka sitä teki, niin teki niin monta kertaa, kun pyhä henki hänessä vaikutti. Ei edes profeetta tiedä, mitä pyhä henki sinussa vaikuttaa. Sen takia on niin tärkeää, että me opitaan itse tuntemaan pyhä henki. Että näissä tilanteissa, joissa pyhä henki vaikuttaa, niin ei kukaan voisi tulla kertomaan, edes profeetta, vaan sinä tiedät sen. Ja sä tiedät sen siitä, että sä vaan jatkat niin monta kertaa, kun pyhä henki vaikuttaa. Tässä on taas kysymys läpimurrosta. Älä luota omaan. Mitä? Saanko sanoa tämän saman joudun tekemään Kiinassa?
että korkeimmalle paikalle esi-isien henkiä vetämään alas, samalla lailla ryömään niiden nuolia maahan. Ja tein sen vähän varovaisesti, niin Herra sanoi seuraavana päivänä, että et tehnyt sitä kaikella arvovallalla, tee se nyt. Ja sitten mä näin ne henget tuli alas. Joo. Siis tässä on just kysymys Jumalan työstä. Siis pyhä henki on Jumalan henki. Pyhä henki on Jumalan henki. Ja kun pyhä henki tekee meidän kautta jotain, sillä on merkitystä. Kun tämä kuningas löi vaan 3 kertaa niillä nuolilla, niin te luette sieltä kappale luvun lopusta, että Israel voitti amalekilaiset vain 3 kertaa. Eivät tehneet lopullista loppua amalekilaisista. Ja se johtuu pelkästään siitä, että älä anna silloin tulla niinku ihmiskontrollin oman kontrolliskaan siihen tielle. Älä nojaudu ymmärrykseesi. Sen takia me tarvitaan niin paljon nöyryyttä. Aikoinaan, kun mä kokosin sitä kaupunkirukousryhmää Savonlinnassa, kun me rukoiltiin ja paastottiin ja todella saatiin muutoksia siellä paljon aikaan, niin Herra sanoi, että yksi kriteeri, ketä otat siihen rukousryhmään, aina yksi kriteeri on, se on nöyryys. Niin kauan, kun joku luulee jotakin tietävänsä, niin siitä ei ole paljonkaan hyötyä silloin, kun puhutaan pyhän hengen työstä. Joka luulee jotakin tietävänsä, ei vielä mitään tiedä. Lähdetään siitä tiedosta ensin, että me ei pystytä itse tekemään mitään. Omassa nimessämme me ei pystytä mitään ajamaan yhtäkään pahaa henkeä ulos. Tai mitään muutakaan kaupunginlaajuisia näitä tai muuta. Eli tässä on, nyt mä puhun tällaisista asioista, mulla kyllä oli mullaiset muistiinpanot yhdessä aikaisemmassa jostain jutusta, mutta mä totesin, että ihan turha puhua jostakin nyt tässä armolahjoista ja näistä viroista, ja te tiedätte nämä kaikki. Te jo tiedätte ne. Armolahjat on lueteltu siellä korintolaiskirje, 1 korintolaiskirje 12.11. Virat on lueteltu Efesolaiskirje 4.11.12. Ensimmäinen korintolaiskirje 12.4.6 sanoo, että armolahjat ovat monilaiset, mutta henki on sama. Pyhä henki antaa armolahjat. Seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Herra antaa seurakuntavirat. Voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala on sama. Jumala vaikuttaa voimavaikutukset. Kaikessa tässä meidän, olipa kysymys armolahjoista tai mistä tahansa, kaikessa meidän toiminnassa, kun me palvellaan Herraa ja Herran tahtoa maan päällä, on tärkeää se, että me nähdään, mitä Jumala tekee, eli me opitaan erottamaan pyhän hengen vaikutus. Ja silloin meidän todella niin kuin pitää panna se oma ymmärrys pois. Et me saatetaan, esimerkiksi kun me puhutaan kielillä rukoilemisesta, kun puhutaan läpimuuton rukouksesta ja muutoksen tuomisesta, niin se yksi puute, mikä on rukouselämässä paljon niin kuin Euroopassa, niin on just tämä, että me ollaan liian niin kuin jollakin tavalla ihmiskeskeisiä. Et siinä rukouksessa niin me ollaan niin kuin jotenkin toistemme kanssa yhteydessä. Joku rukoili toisen sanoi, aamen, aamen. Mitä se siinä aamenta hukkaa? Kun rukoilisi itsekin Jumalaa. Eli ei se ole mikään sellainen, jossa joku arvioi, miten toinen rukoilee ja sanoo just niin. Ei, me ei olla silloin keskenään tekemisissä, vaan kun siis tämä yhdessä rukous juuri, rukousryhmä kun rukoilee. Meidän tulisi yhdessä mennä sinne kaikkein pyhimpään. Ei jäädä siihen esipihaan eikä pyhään, vaan mennä sinne kaikkein pyhimpään, missä liha on vaiti ja missä kuuluu Jumalan ääni ja missä pyhä henki johtaa. Ja siellä kun me rukoillaan, niin ensinnäkin pyhä henki antaa ymmärryksellä ne rukoukset. Ja sitten kun me rukoillaan kielillä yhteen ääneen, niin se tarkoittaa sitä, että ja ylipäänsä se rukous, että me jokainen silloin rukoillaan Jumalaa. Me ei niin kuin keskitytä toisiimme, vaan Jumalaan. Ja sitten kun me yhdessä ollaan pyhän hengen johtamina, niin se on voimallista rukousta. Ja sillä tehdään läpimurtoja. Ja se lähtee siitä, että me mennään ensin sinne kaikkein pyhimpään yhdessä ylistäen ja palvoin vaikka. Mutta me ollaan siellä perillä kaikki siellä kaikkein pyhimmässä. Ja sitten pyhä henki saa alkaa meitä yhdessä johtaa rukoukseen. Ja sitten tämä niin kuin läpimurtorukous kielillä, jota toivoisi olevan paljon enemmän niin kuin Suomessakin, koska sillä tehdään niitä läpimurtoja. Eli kun me ollaan ymmärryksellä rukoiltu ja sitten rukoillaan kielillä, myös se, joka on ymmärryksellä rukoiltu. Kaikki rukoilijaiset kielillä, kenellä on kielillä, kun se armolahja, sitä kannattaa kyllä pyytää, jos teillä ei ole, koska se on kyllä todella arvokas armolahja niin kuin esirukouksessa. Niin rukoillaan kielillä ääneen jokainen niin kuin täysillä, ei kuunnella toista, vaan rukoillaan pyhän hengen voitelun vaikutuksesta, mitä voitelun sussa vaikuttaa. Vaikka toinen hyppisi ja tanssisi ja yksi itkisi, niin tee sinä, mitä pyhänkin vaikuttaa sinun kautta. Koska se on niin kuin orkesteri, että pyhä henki on se kapellimestari, joka johtaa. Jokaisen kuuluu vaan pyhä henkeä seurata, eikä mitä toinen tekee.
Ja siitä tulee se yhteisvaikutus. Ja kielillä pitää rukoilla niin kauan, jatka vaan, vaikka tunti, jatkakaa yhdessä kielillä, kunnes se loppuu ihan ikään kuin veitsellä leikaten yhtä aikaa. Tai kunnes siihen alkaa tulla naurua, iloa, hallelujaa, voitto on saatu. Siis me lopetetaan kesken kielillä rukoileminen, kun me yhdessä rukoillaan jotain asiaa. Koska siihen tulee läpimurto niin kuin sen verran, mitä Herra haluaa sillä rukouskerralla tehdä. Voi olla, että sitten seuraavan kerran jatketaan sama asia rukoillaan, se ei tule kerralla valmiiksi. Mutta Jumalalla on niin kuin se, että mihin asti sillä kerralla päästään. Mutta kun me lopetetaan, kun me ei oikein tajuta, mistä on kysymys, ja tämä tuntuu niin turhalta, ja mitä nuo muutkin ajattelee. Tämä on tätä ihmiskontrollia, omaa sekä muiden. Me ei voida alistua siihen. Et meidän pitää antaa niin kuin pyhän hengen johtaa ja todella mennä sen mukaan. Mä en muista sitä Raamatun kohtaa, mutta Paavali on luetellut tästä kielillä puhumisesta ja muista seurakunnan ja rukouskokouksen järjestyksestä. Että tähän ajatuksen vaan ilman Raamattua, että onko hyötyä puhua kielillä siis rukousryhmässä, kaupunkirukousryhmässä, jos ei myös selitä sitä tai joku muu selitä. Otan hyvä kodin tänne esille, tämä kaipaa just, koska tämä on just semmoinen kanssa, joka vaikuttaa sitä, että kun ei kunnolla tiedetä, mistä tässä on tuo kysymys, niin sitten ollaan epävarmoja eikä uskalleta rukoilla kielillä äänen. Siis tämä kohta, missä näin Paavali sanoo, siinä lukee sanatarkasti, kun koko seurakunta on koolla. Siinä on jopa sana koko. Kun koko seurakunta on koolla, puhutaan sunnuntain kokouksesta. Jumalan palveluksesta, ei rukouskokouksesta, ei kaupunkirukousryhmän kokouksesta. Eli meidän täytyy nyt ensinnäkin ymmärtää, että on erilaisia kokoontumisia. Kun koko seurakunta on koolla, niin se on tämmöinen, niin kuin sanotaan, koko seurakunnan kokous, jossa on kaikenlaisia pelastumattomia, vasta uskoon tulleita, semmoisia, jotka ei ole ikinä ehkä kuullutkaan kielillä puhumista, niin siellä on niin kuin se tietty, mitä on se palvonta, ylistys, saarna. Ja tietysti jos sielläkin nyt se johtaja, joka sinä johtaa, sanoo, että rukoillaan ensin kaikki yhdessä kielillä, niin ei silloin joku sano, ei kun Paavali kirjoitti näin. Se jos kokouksen johtaja sanoo, että nouskaa ylös ja rukoillaan kaikki yhdessä kielillä, niin tietysti voi olla, että joku on niin tarkka kuin ihan tuosta, mitä Raamatussa lukee, että sanoo, että en rukoile, että siellä sanotaan, että ei. Mutta siis, come on, hei. Me ei olla nyt kirjaimessa, vaan Jeesus sanoi fariseuksille, te etsitte kirjoituksista minua ja minä olen tässä. Siis Jumala on elämänä meidän kanssa ja nämä kirjoitukset on kyllä perusta kaikelle. Mutta siis Paavali sanoi tässä, että kun koko seurakunta on koolla, niin silloin jos joku puhuu kielillä, niin puhukoon vaan jos on selittäjä. Että siihen tulee joku järki, että mitä se nyt sanoo. Muutenhan se on niin älytynyt tämmöisessä semmoisessa kokouksessa. Joku nousee puhumaan kielillä ja kaikki, että aha, selvä, mitään tuokin tarkoitti. Että siihen pitää tulla selitys sitten. Mutta sitten kun me puhutaan rukouskokouksista, niin se on ihan eri asia. Siellä voi rukoilla todella ja siellä pitää rukoilla kielillä ääneen yhdessä. Mulla oli valtava kokemus semmoinen, tai mä itse kyllä koen sen todella valtavana, kun sen jälkeen kun mä olin tullut uskoon ja olin lukenut sanaa paljon ja aloin mennä sitten seurakuntiin ja totesin, että eihän tämä nyt ole ihan sitä, mitä mä oon lukenut. Ja sitten mä rukoilin Herralta, että täytä mulle esimerkki seurakunta. Semmoinen, josta todella tämä tapahtuu. Ja Herra vei meidät Amerikkaan ja mä olin 2 vuotta sellaisessa seurakunnassa, joka ei ollut minkään kirkkokunnan, se oli pelastunut se pastori niin kuin musiikkikuvioista ja kaikista huumeista ja tällaisista, mutta hän oli tämän vanhan evankelista R.V. Shambakin mukana ollut 5 vuotta niin kuin näillä evankelismatkoilla. R.V. Shambach tai Shambach, Suomessakin jäänyt erittäin tunnettu, on vissiin kuulunut jo. Ja tämä oli aika uusi seurakunta, vaan 2 vuotta, mutta siellä oli herätys, mä olin 2 vuotta siellä. Ja mä olin nähnyt, ennen kuin mä lähdin Suomesta, niin Herra oli näyttänyt mulle unen, että oltiin menossa häihin. Ja ihmisillä oli kukkakimpuja, jotka oli semmoinen hyllykkö iso, johon ne laittoi ne jonnekin lokeroon ne kukkakimput odottaa, kunnes mennään häihin. Ja mä olin siinä sitten, että mulla ei ollut mitään käsissä. Mä sanoin, että mitä mä otan sitten häihin. Niin oli enkeli tai Herra, jompikumpi, mä kuulin takaa äänen, että katso sinne hyllyn päälle. Ja kun mä katsoin sinne, niin siellä oli 2 semmoista niin kuin viljapaalia, missä oli ruiskaunokkeja, tämmöistä isoa, tämmöistä. Ja mulle sanottiin, että sä otat noin mukaan sit sinne häiriin. Ja sitten kun me oltiin menty sinne Amerikkaan, ensin mä olin Mennoniittaseurakunnassa 3 kuukautta, koska Herra halusi näyttää mulle myös tämmöisen lauman, joka ei kestä uutta viiniä. Kun mä olin siellä, mä menin ensin, niin siellä oli, mä huomasin, että
se oli siinä kotikaupungissa esiintynyt. Naisilla oli kaikilla hatut ja huivit ja istuvat toisella puolella, miehet toisella, ja ei mitään puhettakaan, että olisi hukoiltu mitään parantumisia tai kielillä tai mitään. Siellä oli hymnikirja ja se oli painotus oli se, että odotettiin Herran takaisin tuloa ja evankelioitiin. Ja mä sitten puhuin yhdelle Liisalle, kun mä olin siinä eka kerran siellä, niin mä että mitä ihmettä tää on, ja onko tää jotain vestariolaista vai mitä? Ei mitään, munkin sukua on ollut vestariolaisia, siellä mun äiti ja nämä. Ei siinä mitään, Herra uskovia he myöskin. Mutta se oli mulle niinku outo paikka. Ja mä sitten ajattelin, että näille pitää kertoa, että näille voi saada paljon enemmän. Niin Herra sanoi, että mä en ole sua tuonut tänne muuttamaan tätä seurakuntaa, vaan mä oon tullut näyttämään, millaisia seurakuntia laumia mulla on. Että jos sä nyt tähän alat kaataa uutta viiniä, niin tää leili ei kestä sitä. Vaan hän menettää sekä leilin että viinin. Ja mä olin siellä 3 kuukautta ja mulle tuli hirveän ihania ihmissuhteita siellä, ja se oli todella niin kuin rakkaudellista ja hyvää, ja oli nähdä se semmoinen lauma. Herra sanoi, ota vaan huivin päähän, kun tulet seuraavan kerran istumaan, ja 3 kuukautta mä siellä istuin huivin päässä ja sain hyviä ystäviä ja veesasin hymnikirjasta ja oli erittäin antoiset 3 kuukautta. Mutta sitten Herra vei mut tähän seurakuntaan, jossa hän pystyi tekemään enemmän, jossa otettiin uusi viini vastaan, ja siellä oli herätys koko sen ajan, kun mä olin siellä. Missä päin USA? New Jerseyssä, Orange-nimisessä kaupungissa siellä. Ja siellä sitten, siellä siis pelastui koko ajan joka kokouksessa sielu ja täytyi pyhällä hengellä, parantui sairauksesta, nousi rullatuoleista ja pyörätuoleista. Se oli ihan niin kuin valtavaa. Mä olin siellä jatkuvasti. Siellä mä menin mukaan rukoustyöhön. Ja mä näin, eka kerran kun mä olin siellä rukouskokouksessa, mä näin jatkoa tälle unelle, jonka mä olin nähnyt Suomessa. Eli mä seisoin semmoisen viljapelon kulmassa, jossa oli viljaa ja kukkia. Ja tämä sama ääni, Herra tai enkeli, sanoi mulle, että tässä on ala poimimaan ne paalit. Ja mä tiesin siitä, että Herra todella oli tuonut mut sinne, ja siellä mä opin paljon rukoilemaan. Se, miten ne rukoili siellä, mä ajoin joka aamu toiseen kaupunkiin siellä, kun mä opin ensin sen reitin, mutta sitten kerran, kun oli kauhean sade illalla yöllä, kun mä tulin kotiin ja se reitti oli suljettu, niin silloin tulikin mulle. Mä ajoin vahingossa Nuakkiin, kauhean iso kaupunki. Sitten piti vaan pysähtyä sillalle ja pysäyttää seuraava auto ja kysyä, että voisitko viedä mut tuonne Chathamiin. Ja se oli varmaan enkeli, se oli niin hieno herrasmies, se valkoinen Cadillac, ja se sanoi ajan perässä, niin hän viesi. Mutta siis siellä seurakunnassa mä kävin, kuvitelkaa, mulla oli siis 2-vuotias poika ja 8-vuotias poika. Toinen poika meni sinne kouluun, meni tokalle luokalle siellä, ja tämä pienempi oli mun kanssa kotona, kun mies lähti töihin. Mä siitä huolimatta ajoin joka aamu toiseen kaupunkiin rukouskokoukseen. Mä heräsin niin aikaa, mä en ole mikään aamuvirkku muuten, että mä oon illanvirkku ja aamutorma. Mutta mulla oli soimassa kello 5, mulla oli kaikki vaatteet ja kaikki valmiina, että mä en herätä ketään. Mä nousin, keitin kahvin varovasti ja ajoin sinne toiseen kaupunkiin. Ja kerrankin oli niin liukasta, kun oli jäistä, että autoja oli vaan tieposkissa siellä. Ja olin siinä rukouskokouksessa mukana ja siellä todella me rukoiltiin. Me rukoiltiin, että se herätys oli siellä, että sieluja pelastui ja ihmeitä tapahtui. Ja siellä rukoiltiin just näin niin kuin yhdessä kielillä, kunnes siihen tuli voitto. Vaikka me oltaisiin rukoiltu kuin 3 asiaa, mutta me rukoiltiin niin, että siihen tuli voitto. Ja me nähtiin sitten niitä, mitä tapahtui siellä tosiaankin. Eli sanaa ja sitten pyhän hengen tunteminen itsessä, miten pyhä henki vaikuttaa, että sä tottelet sitä ja toimit sen mukaan. Armolahjatkin voi olla leiviskoja, mutta ne voi olla, ne on pääasiassa annettu sulle avuksi hoitamaan sun leiviskää, sun palvelutehtävää. Mutta voi olla joku armolahja niin voimakas käytös, että se on itse asiassa sun leiviskä. Varmaan tärkeintä on niin kun löytää se, että mikä estää niin kun lähtemästä ihan siihen palveluun, erottautumassa todella Herralla ja Herralle. Tärkeintä on niin kun erottautua Herralle, Herran tarkoituksia varten. Siitä se voi alkaa, se sun kutsu toteutuu. Jumalalla on sulle kutsu, Jumalalla on sulle tarkoitukset. Ja sun pitää löytää ne ensin rukouksessa Herran edessä. Etsii niitä ja sitten alkaa palvella. Koska se, että joka on vähässä uskollinen, on paljossakin. Ja se, että kun sä alat tottelemisesta sanotaan, että ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoiksi te tulette.
Ja se on, siinäkään ei saa halveksua niin kuin pienten alkujen päivää. Se, miten sinusta tulee Herran palvelija sun kutsussa ja armoituksessa, on se, että sä aloitat siitä, mitä pyhänkin vaikuttaa. Älä ajattele, että tämä on joku pikkujuttu. Tee se pikkujuttu, niin sä saat isompiakin juttuja. Tee se, mitä se on. Vaikka se oli sitä, että ylistyksessä sä koet, että pyhän hengen voitelu sussa vaikuttaa, että sä nostat kädet. Tai vaikuttaa, että sä alat pyörimään. Niin tee se, että sä sillä vielä ehkä Eurooppa on suoraan valottanut, mutta se on hyvä alku. Tee se, mitä pyhä henki vaikuttaa sinussa. Koska sitä seuraa, kun sanotaan, että ketä te annatte antaudutte tottelemaan sen palvelijoiksi te tulette. Kun sä antaudut tottelemaan vähässä pyhähenkeä, niin susta tulee hänen palvelija. Seuraavan kerran sä tottelet jo enemmässä. Seuraavan kerran sä tottelet vielä enemmässä. Mutta jos sä et ota sitä ensimmäistä pientä askelta, niin et sä niitä suuriakaan saa. Ja sitten se, että kun puhutaan siitä, että niin kun se on sama, jos sä antaudut tottelemaan syntiä, niin susta tulee synnin palvelija, jopa synnin orja. Kun sä antaudut tottelemaan pyhää henkeä, susta tulee Kristuksen palvelija, jopa Kristuksen orja. Halleluja. Paavali sanoi, että hän laskee kaiken roskaksi, voittaakseen Kristuksen omakseen. Silloin tapahtuu se, että et enää elä sinä, vaan Kristus sinussa. Silloin tapahtuu se, että sä pääset lepoon yrittämisestä ja pyhä henki alkaa vaikuttaa sun kautta. Silloin tapahtuu se, että susta tulee niin kuin se Jumalan läsnäolon kantaja ja Jumala vaikuttaa sun kautta. Silloin tulee se, mitä Paavali sanoi, että en voi olla tottelematta taivaallista näkyä. Silloin alkaa tapahtua se, mitä mä rukoilin kerran, että Herra, ota musta sellainen ote, että mä en pääse millään hinkeellä irti siitä. Silloin, kun sä oikein haluat ja kaipaat sitä, että Jumalan tahto ja suunnitelma toteutuu sun elämässä, tartu siihen hetkeen ja rukoile sellainen rukous, että tahdolla se toteutuu Jumalan kutsun elämässä. Tartu siihen. Joskus yksi lyhyt rukous voi olla niin merkittävä, kun sä silloin huudat Herran puoleen ja annat kaikkesi ja sanot, tee mitä haluat. Me ollaan semmoisissa ajoissa, että me nähdään nyt koko ajan Antikristuksen niin kuin valtakunnan rakentuminen. Me nähdään se. Se rakentuu koko ajan. Yhtä maailman järjestystä ollaan rakentamassa. Sen takia on Trumpia vastaan niin hirveä jo media ja kaikki, koska Trump ei ole rakentamassa sitä yhtä maailmanjärjestystä. Hän on ihan toinen valttikortti Jumalalta, joka pistää kaikki sekaisin. Kaikki on nyt raivoissaan, media ja kaikki, koska Obama-Clinton linja ei jatku. Koska kaikki... Trump on haluaa siunata Israelia. Mä oon nähnyt Putinista unta. Mä oon nähnyt, Jumala on näyttänyt mulle Putinista. Putin on niin paniikissa. Se mies on paniikissa. Neuvostoliitto on hajonnut. Kaikki on hajallaan. Ja nyt on tämä kaikki, mitä on tämä NATO varustautuminen, tämähän kokee sen niin suureksi uhkaksi, että me ei voida tajuta sitä. Tosiasiassa mä oon kuunnellut pari hänen puhetta nyt ihan, se on oikeastaan Herra varmaan johtanut, mä oon katsonut häntä, miten, kun hän puhuu. Ja sitten mä näin unta, jossa mä rukoilin hänen puolesta ja niin edelleen. Ja nyt kun tämä Trump on tullut tähän, niin Putin on jo nyt onnittelupuheessaan puhunut siitä, että ehkä nyt saadaan niin kuin takaisin se balanssi. Että ei ole tämmöinen uhkaava tilanne. Me nähdään koko ajan, mitä vihollinen on tekemässä, mutta myös Herra on tekemässä. Muistetaan se, että Herra myös rakentaa huonettaan. Herra rakentaa seurakuntansa. Herra asettaa sen ennalleen. Herra tulee valmistamaan rypyttömän ja tahtottoman morsiamen. Herra tulee antamaan meille kirkkautensa vielä tänä lopun aikana. Ennen kuin Jumalan viha tulee kansojen ylle. Ja Raamattu sanoi, että kansojen ylle tulee pimeys, kun teidän yllenne koittaa Jumalan kirkkaus ja kunnia. Jumala tulee valmistamaan seurakuntansa. Sitä hän on nyt tekemässä. Hän on valmistamassa seurakuntansa kantamaan hänen kirkkauttaan. Nimittäin ennen kuin Jumalan viha tulee kansojen ylle, Jumala aikoo seurakuntansa kautta vielä hyvällä pelastaa ihmisiä. Hyvällä, armon julistuksella, evankeliumin julistuksella, ihmeillä ja merkeillä ja voimallisilla teoilla. Siihen Herra meitä valmistaa. Ja sitten jos sitä kutsua ei oteta vastaan, silloin alkaa tulla ne Jumalan viha kansojen ylle. Mutta sitä ennen on Kristuksen seurakunnan kirkastuminen. Raamattu sanoi, että meidät on vanhurskautettu, meidät on pyhitetty, meidät on myös kirkastettu Jeesuksessa Kristuksessa. Meidät on kirkastettu Jeesuksessa Kristuksessa, mutta me ei ole nähty sitä vielä toteutuvan. Me ollaan nähty vanhurskautus ja pääsiäisjuhla. Me ollaan nähty pyhitys ja helluntai.
Mutta me ollaan nyt astuttu, nämä veripuut oli merkki siitä, joka ihmeteltiin, että mitä tapahtui kristikunnassa. Kaikki odotti, mitä nyt tapahtuu. Tämmöinen merkittävä asia. Mitä ei näin sitten tapahtunut? Mä kysyin Herralta, mitä tapahtuu. Herra sanoi, merkittävä ajanjakson muutos Pyhän Hengen ulottuvuudessa hänen edessään. Me ollaan siirrytty tähän Lehtimäen juhlan aikaan. Me ollaan siirrytty siitä, että meidät on vanhurskautettu, pyhitetty. Me ollaan siirrytty siihen, että meidät kirkastetaan. Me tullaan maan päällä elämään tämä Lehtimäen juhlan aika. Ja sitä seuraa se, jossa on 10 neitsyttä, 5 viisasta ja 5 tyhmää. Sitä seuraa tämä, että ketkä menee, pääsee ylöstempaukseen ja Karitsan häihin. Nyt me astutaan siihen aikaan, jolloin meidän tulee tuntea Herra. Meidän tulee olla hänessä, meidän tulee olla Kristuksessa. Koska ne, jotka oli ne 5 neitsyttä, ne tunsivat Jeesuksen. Jeesus tunsi heidät. He olivat olleet siellä kaikkein pyhimmässä siellä majassa, sulkeneet ovensa ja menneet rukouskammionsa. Se on se lehtimaja Herran kanssa. Olemaan kahdestaan, ne tunsivat toisensa ja niillä oli öljyä astiassa. Mutta ne tyhmät, jotka sanoivat, että me ollaan tehty sitä ja tätä kuitenkin sun nimessä. Mutta kun he eivät olleet menneet kaiken palvelutyön keskelläkin, meidän tulee muistaa, että tärkeintä on olla Herran kanssa siellä lehtimajassa. Siellä kammiossa, pysyä Kristuksessa. Ja me ollaan siirtymässä semmoiseen aikaan, jolloin me tullaan, Herra myös puhuu siitä, että kun Raamattu sanoo, että kaikki paljastetaan, mitä on kätkettyä. Tämä on myös se aika, jolloin kaikki se tulee paljastettua, mitä on kätkettyä. Ihmissydämen tulee paljastettua. Nyt tulee paljastettua ne, jotka on itse asiassa vastustaneet Pyhää Henkeä. Nyt se tulee tekoina ja puheina esiin. Se tulee esiin itse asiassa, jotka on vastustanut Pyhää Henkeä. Tulee esiin heidän sydämensä. Samoin tulee esiin se, ketkä on ottanut vastaan sitä uutta viiniä ja jatkuvasti on antanut uudistaa sen leilinsä. Joiden kautta Jumala pystyy ilmestymään tämän lopun aikana. Ja sen takia me ollaan tultu myös siihen aikaan nyt, jolloin Herra sanoi, tytär Sion, irroita kahleet kaulatasi. Älä enää pidätä, huuda täyttä kurkkua. Siihen aikaan, jolloin Herra sanoi, mitä mä teidän korvaanne kuiskaan teidän vuoteillanne, katoita julistakaa. Herra sanoi, nyt teidän ei enää tarvitse varoa, että loukkaatteko te jotakuta vai ette Pyhän Hengen niin kuin johtavalla toiminnalla. Nyt teidän ei tarvitse enää pelätä, että pikku lusikalla uskaltaako tätä uutta viiniä nyt antaa tuolle vai tukehtoko se, tai mitä se tekee. Herra sanoi, että hän ei enää, että nyt on niin kuin tavallaan ne paikkansa valitut. Jokainen on jo valinnut vähän niin kuin sen paikkansa. Ja meidän ei tarvitse enää niin kuin varoa, että me loukataan, vaan nyt on aika, jolloin mennään täysillä. Nyt mennään Herran kanssa. Ja nyt tapahtuu ne asiat, mitä Herra haluaa tehdä. Ja sen takia Herra ei halua, että me enää, Herra sanoo, nostakaa päät, niin olkaa kirkkaat. Ja nyt meidän ei enää tarvitse pelätä eikä varoa, vaan me saadaan mennä Pyhän Hengen johdassa täysillä. Ja sitten kun se nähdään, niin sitten sieltä tulee vielä monet mukaan. Monet mukaan, ne tarvitsee sen, ne tarvitsee nähdä sen rohkeuden. Ne tarvitsee nähdä sen, että joku lähtee ja menee. Ja silloin nekin rohkaistuu menemään. Halleluja. Eli nyt on se aika, että kaikki mitä sä oot Herralta saanut, niin oikein mä suosittelen sellaista, että sä oikein niin kun asetut Herran eteen, otat semmoista yhteistä aikaa Herran kanssa. Ja oikein vakavissasi Herralle, että Herra, sä haluat nyt Herralta tietää, että mitkä ne sun leivisket on, mitkä ne sun tehtävät on. Ja pyydä Herraa näyttämään sun kutsuja kaikki se. Ja auta, että Herra myös, että kaikki tulee niin kuin oikaistuksi siihen Jumalan aikatauluun, että mitä mun tarvitsee tehdä, mitä on sellaista, mikä on mennyt niin kuin ohi, jonka mä vielä voin niin kuin nyt tehdä. Ja sitten ala niin kuin siinä omassa rukouselämässä etsii Herran tahtoa ja sitten ala Pyhän Hengen vaikutuksesta toimimaan. Olen uskollinen vähässä, niin se auktoriteetti, koska meillä on myös kysymys siitä, että miten me säilytetään meidän auktoriteetti henkivalloissa. Kyllä niin kuin me tunnetaan Jumala ja Jumalan enkelit ja myöskin saatana ja saatanan enkelit tai pahat henget. Jos sä teet jotain omia ideoita ja tämmöistä näin miekalaa huidot ilmaan, niin sulle nauretaan henkivalloissa. Ei sua kovin vakavasti oteta, mutta jos sä todella etsit Herraa, mutta sit vielä se, että älä pelkää erehtymistä tai epäonnistumista. Me tarvitaan niitä, me ei opita heti suoraan, vaan kyllä meidän täytyy niin kuin sekin kärsiä, että meni pieleen, mutta yritän uudelleen.
Daavid toi ensin Jumalan läsnäolo arki niin härkivaunujen kanssa ja siinä yksi mies kuolikin ja Daavid vetäytyi, että huhuhu, ettei vain ole ihan tainnut näin mennä. Ja, mutta tutki sanaa ja huomasi, että ai, leiviläiset antoi koremmalla arkin ja meni uudelleen ja toi arkin Jumalan läsnäolon Israeliin. Eli tuota, me ei tarvita pelätä sitä, niin kuin sitä epäonnistumista kuitenkaan. Aina kun me opitaan, niin me joudutaan myös siihen. Mutta, mutta siinä Pyhän Hengen työtoverina opetella mennä eteenpäin ja me saadaan kokea sitä Jumalan tahdon toteutumista meidän elämässä. Halleluja. Ihan niin kuin mulla olisi jäänyt joku lause tuossa kesken, mutta en kyllä muista, että mitä. Olen rämsyillä epäpuhelit tyyliin, että aina pyhänkin tuo mieleen jotain ja sitten saattaa jotain jäädä kesken, mutta ehkä nyt ei mitään kovin merkittävää jäänyt kesken kuitenkaan. Halleluja. Noustaisiko ylös rukoilemaan? Halleluja. Isä Jeesuksen nimessä ja veren kautta tulla sun eteen. Ja kiitos Pyhänkin, mitä sä vaikutut tässä. Mitä sä oot meissä vaikuttanut sun sanan kautta ja mitä sä vaikutut tässä, kun me ollaan yhdessä. Herra, me rukoillaan, että auta meitä antautumaan sulle koko sydämisesti. Ota mun elämä, Herra, kokonaan. Herra, auta raivaamaan kaikki esteet pois, Herra. Auta raivaamaan kaikki esteet pois. Auta tekemään parannus, mitä pitää tehdä parannus. Kiitos, että sinä olet meidän auttaja, Pyhä Henki. Sä olet meidän puolustaja. Kiitos, Herra, että sä et meitä soimaa, etkä moiti. Kiitos, että ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Ja kiitos, Herra, että vaikka me oltaisiin siellä sun tuomioistuimen edessä, eikä saataisiin kiitoksia meidän leiviksen hoidoista, niin me kuitenkin pelastutaan, mutta ikään kuin tulen läpi, koska sun tuli kuitenkin, jos me ei suostuta täällä maan päällä ottamaan sitä sun tulen puhdistusta, niin meidän kuitenkin siellä täytyy sen läpi mennä. Mutta kiitos Herra, että se ei ole pelastuskysymys. Me ylistetään ja kiitetään sua Isä pelastuksesta Jeesuksessa Kristuksessa. Me ylistetään ja kiitetään, että meidän nimet on Karitsan elämänkirjassa. Kiitos, että sinä viet meidän perille taivaan kotiin. Halleluja. Kiitos, että meillä on siellä ihan kaikki ne ilo kerran. Kiitos Herra, että me ollaan sinun omiasi ja sä oot meidän. Ja kiitos, että sä oot niin uskollinen, että sä oot sanonut, että vaikka me oltais uskottomat, niin sinä kuitenkin olet uskollinen. Herra, me ylistetään ja kiitetään armoliitosta, Karitsan veren kautta, syntien anteeksiannosta, ihan kaikisesta elämästä. Me kiitämme Pyhästä Hengestä, me kiitämme sun sanastasi. Me kiitämme, että kaikki on jo täytetty, kaikki on jo valmista. Herra, kiitos. Kiitos Pyhä Henki, että sä autat meitä, että myös sun kutsu ja tarkoitukset vois toteutua meidän elämässä. Että ne leivisket, jotka sä oot meille antanut, että me nähtäis ne ja ymmärrettäis ja asioitas. Opeta meitä, Herra. Avaa meille sanaa. Auta meitä vastustamaan perkelettä, niin se pakenee meistä. Me sidotaan Jeesuksen nimessä kaikki pimeyden henkivallat nyt, jotka estää meidän elämässä Jumalan tahdon toteutumista. Jeesuksen nimessä me sidotaan kaikki pimeyden henkivallat, jotka estää meissä Jumalan tahdon tapahtumista. Me sidotaan kaikki valheen henget, kaikki pelon henki, kaikki uskonnollisuuden henki, kaikki mikä on vihollisen toimintaa meissä, joka on estänyt kaikki epäuskon henki Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä olkoon vihollinen sidottu meistä. Me tallataan käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkia pimeyden voimaa meidän elämässä, joka on estänyt Jumalan tahdon tapahtumista. Kiitos Herra Jeesus, että sun nimessä vihollinen on sidottu meidän elämästä ja kaikki pimeyden voima on nujerrettu. Ja kiitos Pyhä Henki, että sinä autat meitä oikein semmoiseen uuteen alkuun, uuteen nousuun hengessä sinne niin kuin kotkat sinne ylös. Ja kiitos Herra, että sä autat meitä ottamaan sitä aikaa sinne rukouskammioon, olemaan sun kanssa, Herra, että sä tuntisit minut ja minä tuntisin sinut. Ja että sä voisit avata sanasi, Herra, ja että mä oppisin tuntemaan sinua, Pyhä Henki. Kiitos, että sä johdatat meitä, Herra, uskosta uskoon, voitosta voittoon ja kirkkaudesta kirkkauteen. Kiitos, Isä, että sä oot luvannut kuljettaa meitä aina voittosaatossa Jeesuksessa Kristuksessa. Kiitos, että sä olet uskollinen, Herra. Me rukoillaan, että kerran kun me ollaan sun edessä, Kristuksen tuomioistumme edessä, Herra Jeesus,
että sä voisit meille jokaiselle sanoa, että hyvä sinä uskollinen palvelija, vähässä sinä olet uskollinen, mä panen sinun paljon haltijaksi. Kiitos, että tässä vähässä ja tässä lyhyessä elämässä, mikä meillä on, me rukoillaan Herra, auta meitä Herra priorisoimaan oikein. Auta meitä antamaan aikamme ja voimamme Herra siihen, mikä on tärkeintä. Sä sanoit, että vain yksi on tärkeää, että me kuullaan sinua, etsitään sinua ja että sinä voit sitten valmistaa meidät. Ja täyttää sun tahdon meidän elämässä. Kiitos, että sä kuulet meidän rukoukset, Herra. Täytä pyhällä hengellä, Herra, meitä. Täytä pyhällä hengellä meitä tässä hetkellä. Täytä, Herra, pyhällä hengelläsi. Mä rukoilen, Herra, että sä annat palveluviittoja. Ja jos kenellä täällä on virkaan kutsu, palvelun virkaan kutsu, kiitos, että sä valmistat häntä, Herra. Kiitos, että sä johdatat häntä, Herra, ja autat. Kiitos, että sä annat, Herra, armolahjoja lisää, Herra, tässä. Ja kiitos, että sä vahvistat olemassa olevia armolahjoja. Kiitos, että sä annat voitelua lisää, armoitusta, ymmärrystä ja viisautta kaikkeen siihen, että sun tahto voi tapahtua meidän elämässä. Me ylistetään ja kiitetään, mitä sä teet, Herra, meissä. Kiitos, että sun enkelit palvelee meitä. Kiitos, että sä oot tehnyt meissä tänä päivänä jotain. Sä oot tehnyt ja vaikuttanut meissä. Ja me kiitetään, että ne sanat, jotka on sinusta tullut, Herra, jotka on julistettu, jotka on sun sydämeltä, Isä. Kiitos, että ne sanat eivät tyhjänä palaja meistä, vaan ne tekevät sen, mitä varten sä oot ne antanut ja lähettänyt. Ne vaikuttavat meissä sen, mitä sinä tahdot. Kiitos, että sun sanassasi on voima. Sun sanassasi on voima. Ja kiitos, Pyhä Henki, että sä autat meitä kaikessa. Me ylistetään ja kiitetään. Isä, me kiitetään Suomesta, sun kutsusta Suomelle. Isä, me rukoillaan Euroopan puolesta. Me nostetaan kaikki Euroopan maat sun eteen Jeesuksen nimessä ja veren kautta, Isä. Me rukoillaan, nosta kaupunki ja rukousarme jokaiseen maahan. Herra, valmista pyhät valmiiksi palveluksen työhön. Herra, auttaa, että kaikki palveluvirat otetaan vastaan ja ne ottaa vastaan toisensa ja seurakunnat ottaa vastaan heidät. Ja että seurakunta tulee valmistetuksi valmiiksi. Kiitos, että Suomella on apostolinen kutsu Eurooppaan. Kiitos, Herra, että sä viet meitä ja tiimejä sinne Eurooppaan. Kiitos, Herra, että sä oot jo monessa osoittanut sen, että sä oot aloittanut täältä Suomesta apostolista työtä. Healing Rooms on Suomesta levinnyt Eurooppaan ja Euroopan konferenssit on järjestetty Suomessa. Kiitos, että se leviää jatkuvasti. Kaupunkirkousarmeja leviää. Evankeliointi. Herra, me kiitetään, että sä vaikutat jatkuvasti Euroopassa, että me saadaan nähdä vielä, Herra, herätys Euroopassa. Herra, anna meille armon ja rukouksen henkeä. Anna meille kielen puhumisen ja rukouksen armolahja, Herra. Herra, vahvista meitä, varjele, Herra. Vahvista pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa, Herra, tälläkin hetkellä. Vapauta meidät kaikista mielen linnakkeista, järjen päätelmistä. Herra, auta meitä tekemään läpimurtoa ihmiskontrollin läpi ja vihollisen kontrollin läpi. Herra, että me saadaan olla sinussa, Herra. Me halutaan lähestyä sinua, koska sä oot luvannut, että kun lähestykää minua, niin minä lähestyn teitä. Kiitos, Pyhä Henki, että sä autat meitä päivittäin etsimään sinua levosta käsin. Sillä, että sä saat ilmestyä meille. Kiitos, että täytät meitä hengelläsi ja valmistat meitä, Herra, täydellisesti valmiiksi palveluksen työhön. Ja kiitos, me saadaan nähdä tulosta. Me saadaan nähdä hedelmää. Kiitos, me saadaan nähdä herätys Euroopassa. Kiitos, Isä, me ylistetään ja kiitetään sua, mitä sinä olet tekemässä sekä meissä henkilökohtaisesti että Suomessa että Euroopassa. Ole ylistetty, Herra Jeesus. Me julistetaan sun nimi yläpuolelle kaikkien muiden nimien meidän henkilökohtaisessa elämässä. Me julistetaan sun nimi, Herra Jeesus, yläpuolelle kaikkien muiden nimien Suomessa ja Euroopassa. Me julistetaan sun kuninkaan kruunua Euroopan maiden ylle ja Suomen ylle ja oman elämämme ylle. Me julistetaan sinun nimesi kunniaa, sun valtasuuruuttasi ja voimaasi. Me ylistämme sinua, Herra Jeesus. Sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sinulle kuuluu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kiitos, että kaikki mitä sinä olet aikonut ja ajatellut, sinä tulet tekemään. Sinä tulet tekemään. Sinä meidän Jumalamme, joka olet taivaassa. Mitä ikinä sinä tahdot, sen sinä teet. Me ylistämme sinua, että me saamme nähdä muutoksen ja herätyksen Euroopassa. Ja että sinä teet meistä uskollisia palvelijoitasi. Että sä annat meille voiman ja voitelun. Että me saadaan nähdä ihmeitä ja merkkejä ja voimallisia tekoja. Kiitos, Herra, että sinä tekevät tämän kaiken. Kiitos, Pyhä Henki, mitä sä vaikutat juuri nyt meissä kaikissa. Ja mitä sä tulet tekemään, Herra, tästä näinä seuraavina päivinä vielä, mitä tästä seuraa. Kiitos, Pyhä Henki, sinun työstäsi. Ole ylistetty, Isä. Kiitos, Herra Jeesus. Ole ylistetty. Halleluja. Halleluja. Kiitos, Herra Jeesus. Halleluja. Halleluja. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Halleluja.